Tervetuloa seuraamaan esitystäni ja demoani aiheesta SQL Server 2012 Enterprise Information Management, lyhennettynä EIM, ja Microsoftin Master Data Hallintaratkaisu. Nimeni on Marko Hotti ja toimin Microsoftilla ratkaisuarkkitehtina vastaan Microsoftin tietokanta- ja tiedonhallintateknologioista, business intelligenceista, tietovarastoinnista, liiketoimintakriittisten tietokantaratkaisujen arkkitehtuurista ja niin edelleen. Yhteystiedot löytyvät tuossa ja myöskin blogini osoite, jonne kirjoittelen näitä sovellusalustan ja tietokanta-alustan ja tiedonhallintaratkaisujen erilaisia artikkeleita. Lähdetään liikkeelle muutamasta slaidista, jonka jälkeen mennään sitten demoon. Se, mitä Enterprise Information Managementillä niin kuin yleisesti ottaen tarkoitetaan, on se tavoite, että meillä olisi yksi tai muutamia tällaisia luotettavia tiedonlähteitä silloin, kun yrityksen liiketoiminta haluaa tehdä päätöksiä. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että silloin tämä data, mitä operatiivisissa järjestelmissä syntyy ja ylläpidetään, on puhdistettua, se on yhteismitallista, tarkkaa, ajantasaista ja niin edelleen. Ja tällainen tavoite yleensä laitetaan tällaisen Enterprise Information Management-termin alle. Jos ajatellaan, mitä sitten käytännössä SQL Server 2012 tuo tullessaan tähän tiedon irrottamiseen, tiedon yhteismitallistamiseen, masterdatan hallintaan, tiedon puhdistamiseen ja sitten toisaalta sen tietolähteen julkaisuun erilaisille raportointivälineille, niin siellä on erilaisia teknologioita. No, niin kuin raportointivälineen näkökulmasta tämä BI Semantic Model on hyvin keskeinen asia ja se on uusi asia SQL Server 2012. Semanttisia malleja ovat tämä perinteinen moniulotteinen kuutio, eli OLAP-kuutioteknologia, joka SQL Serverin Analysis Services-palvelusta löytyy, mutta sen lisäksi siellä on uusi tällainen taulukkomuotoinen, eli tabulaarinen semanttinen malli, joka käyttää hyväkseen muistinvarasta tiedon analysointiteknologiaa ja muistinvarasta tietokantaa. Ja tämän semanttisen mallin sitten voi tuottaa helposti esimerkiksi Power Pivotilla. Dataintegraatioissa, eli siellä missä irrotetaan lähdejärjestelmistä, niin kuin Oraclesta, SAPista, Flattifileista ja niin edelleen dataa, niin voidaan käyttää SQL Serverin Integration Services-komponenttia, joka on tällainen perinteinen ETL-väline, jolla me saadaan sitten tämä tieto yhteismitallistettua ja yhdistettyä esimerkiksi tietovarastoon, josta sitä voidaan sitten käyttää eri tavoin. Ja Integration Servicesta voisi sanoa sen verran, että se on erittäinkin tehokas ETL-väline, myöskin nopea. Data Quality Services-komponentti on uusi asia SQL Server 2012 ja se mahdollistaa tiedonlaadun mittaamisen, profiloinnin, tiedon puhdistuksen ja tiedon deduplikoinnin eli matchaamiseen liittyvät prosessit. Se sisältää tämmöisen keskitetyn korjaussääntömoottorin, jota liiketoiminta-ihmiset ja datan omistajat voivat helposti käydä päivittämässä tutkimassa, että minkälaista uutta dataa on löytynyt lähdejärjestelmistä, joita tämä järjestelmä ei ole osannut itse korjata, ja sitten voidaan luoda sinne tällaisia korjaussääntöjä, jotka sitten julkaistaan tämmöisissä knowledge base-tietokannoissa. Ja sitten tämä varsinainen teema tietysti meillä on tämä Master Data-hallinta, ja SQL Serverissä on Master Data Services-niminen komponentti, joka on Microsoftin Master Data-hallinta ratkaisun ja sen kokonaisuuden niin kuin ydin, voisi sanoa aivot. Eli se on paikka, johon mallinnetaan master dataan liittyvät hierarkiat, attribuutit, tietoturva, liiketoimintasäännöt ja niin edelleen. Ja se on myös paikka, josta sitten governance-mallin mukaisesti
eri lähdejärjestelmistä tuotu tieto voidaan viedä masterdatajärjestelmään, tai se on paikka, jossa tämä tuotu tieto voidaan sitten validoida liiketoimintasäännösten mukaisesti ja jaella sitten eteenpäin eri paikkoihin. Ja oleellista on se, että se sisältää myöskin sen masterdatan, eli sitä voidaan käyttää sitten raportoinnin ja esimerkiksi hierarkioiden ja erilaisten muiden struktuurien lähteenä vaikkapa tietovarastoissa. Ja yksi sellainen keskeinen asia tietysti masterdatahallinnassa on se, että kun puhutaan masterdatahallinta governanceista, eli siitä, mitkä ne prosessit ja ihmiset ovat, niin ihmiset täytyy saada mukaan tähän masterdatahallintaan mahdollisimman helpolla tavalla. Ja yksi tapa päästä masterdatahallintaprosessiin kiinni on sitten kytkeytyä tähän masterdatajärjestelmään Excel-käyttöliittymällä. Eli Excel 2010 on saatavilla sitten tällainen masterdata-laajennus, jonka kautta sitten Master Data Services-komponenttiin voidaan mennä tutulla Excel-käyttöliittymällä. Toki sitten, kun puhutaan masterdata-hallintaprosessista ja puhutaan, mitä kaikkea sen masterdata-hallinnan ympärillä pyörii, niin silloin puhutaan hyvin usein työnkuluista, puhutaan sähköisistä lomakkeista, esimerkiksi attribuuttien muutospyynnöt, uuden masterdata-entiteetin tai tämmöisen masterdata-attribuutin luontipyynnöt ja erilaiset tehtävät ja notifikaatiot, joita sitten masterdatan omistajalle täytyy välittää. Tietysti myöskin masterdata-hallintaprosessiin ja sen masterdata-hallintaan sinälläänkin liittyy paljon myös dokumentaatiota, keskustelua ja niin edelleen. Ja tässä tietysti SharePointilla on aika lailla hyvä rooli, eli SharePoint tällaisena kollaboraatioalustana voi tarjota sitten jakelukanavan itse masterdata-prosessille ja kaikille raporteille, erityyppisille mittaristoille ja niin edelleen, joita sitten halutaan tässä masterdata-ratkaisun yhteydessä hyödyntää. Samoin kuin sitten kaikki dokumentaatio ja tämän tyyppiset asiat voidaan hoitaa sillä SharePoint-alustalla. Palaan siihen tuossa demossa hieman tarkemmin. Kaiken kaikkiaan tietysti tällainen Enterprise Information Management, joka tavoittelee sitä yhtä ja lopullista totuutta datasta, joka olisi mahdollisimman helppokäyttöistä raportoijille ja niille loppukäyttäjille, jotka sitten luovat omia raporttejaan ja analyysejään. Se on jatkuva tällainen taustalla pyörivä ympyrä tai ratas, joka raksuttaa, pumpataan dataa lähdejärjestelmistä, puhdistetaan sitä. Tarvittaessa sitten puhdistettua tietoa viedään masterdata-järjestelmään tarkistettavaksi niin kuin liiketoimintasääntöjen mukaisesti ja sitten sen jälkeen tietysti jaellaan eteenpäin sitten niihin kohteisiin, jotka sitten tätä masterdataa tarvitsevat. Ja nämä kaikki komponentit tulevat SQL Serverin lisenssin mukaan. Eli käytännössä SQL Server 2012 Enterprise Edition ja sitten tämä uusi Business Intelligence Edition sisältävät nämä vaadittavat komponentit. Erittäin kustannustehokas ratkaisu toisin sanoen. Mä en käy näitä muita tällaisia osuuksia tästä kovin tarkkaan läpi, mutta tämä semanttinen malli on toki sitten niin kuin hyvin merkittävässä roolissa, että kun me ollaan saatu eri datalähteistä ja operatiivisista järjestelmistä sitten puhdistettua tietoa, ja se on niin kuin meidän masterdata-mallin mukaisesti myöskin liiketoimintasääntöjen mukaista dataa, attribuuttien arvot ovat oikeita ja pakollisuussäännöt ja erilaiset muut asiat on siellä kondiksessa, niin se tieto pitää julkaista sitten jonkin tyyppisille raportointivälineille. Ja nämä raportointivälineet voi olla sitten analysointivälineitä, vakioraporttivälineitä, ne voi olla tällaisia tuloskorttimaisia dashboardeja ja tietysti myöskin sitten ihan räätälöityjä sovelluksia, jotka hyödyntävät tätä dataa. Ja semanttinen malli on tämän kaiken ytimessä ja liiketoiminta pystyy tämän semanttisen mallin tekemään itse Power Pivotilla, jos haluaa. Eli tällainen liiketoimintalähtöinen henkilökohtainen data-analyysi onnistuu sillä välineellä ja sitten tämä semanttinen malli voidaan generoida näistä Power Pivotilla tehtyistä tietomalleista ja raporteista ja jaella sitten koko organisaatiolla. Ja tässä yhteydessä kannattaa muistaa se, että SQL Server 2012 tulee mukana tällainen muistivarainen analysointiteknologia, joka on erittäin tehokas ja jolla voidaan sitten suuriakin käyttäjämääriä tukea näissä
tiedon analyyseissä. Integroinnista sen verran, että kun datalähteisiin täytyy kytkeytyä, niin Microsoftin dataintegraatioratkaisu ei ole mikään tällainen pelkästään Microsoftin ratkaisuihin keskittyvä, vaan meillä on toki tuki hyvin laajalle joukolle erilaisia tietolähteitä. Ehkä tällä hetkellä kaikkein kiinnostavimpia niin kuin projektimielessä ovat esimerkiksi asiakasympäristöt, joissa käytetään SAPia hyvin paljon, ja sitten esimerkiksi Salesforce, Hyperionia ja Oraclea. Eli kaikkiin näihin voidaan liittyä meidän dataintegraatioteknologioilla ja voidaan hakea sieltä sitten dataa möyhennettäväksi ja analysoitavaksi eri tavoin. Data Quality Services, tästä olen itse asiassa tehnyt hiljattain demovideon, löytyy blogini kautta tai sieltä YouTubesta, josta olette ehkä tämänkin videon avanneet. Sen oikeastaan keskeisiä tehtäviä on tarjota keskitetty malli niille datan korjaussäännöille, joilla sitten me varmistetaan, että se meidän data on puhdasta ja meillä on yksiselitteistä dataa, jota voidaan sitten hyödyntää jatkossa. Ja tämä mahdollistaa myöskin tiedon laadun kehittymisen mittaamisen ja mahdollistaa sen, että liiketoiminta-ihmiset voidaan ottaa mukaan näihin tiedonpuhdistustalkoisiin. Eli se käyttöliittymä, minkä avulla sitten näitä tiedonpuhdistussääntöjä korjataan ja millä tavalla profiloidaan dataa, niin se on tehty riittävän helpoksi, että siinä ei mitään tällaista suurempaa teknistä osaamista tarvita. Ja Data Quality Services integroituu erittäin hyvin sekä meidän ETL-välineeseen että myöskin Masterdata-hallintavälineeseen, joten sitten tätä voi käyttää yhdessä näiden kahden muun komponentin kanssa. Ja sitten Masterdata-ratkaisu, ja siellä näköjään vähän fontitkin hyppineet, mutta idea on se, että Masterdata Services tai Master Data Services on se moottori, johon me mallinnetaan meidän masterdatamme ja sitten kaikki siihen liittyvä tieto. Ja sitten annetaan bisneskäyttäjille mahdollisuus olla interaktiossa sen datan kanssa, esimerkiksi Excel-käyttöliittymällä tai sitten tämmöisellä tehokäyttäjän Masterdata Manager-käyttöliittymällä, jolla sitten pääsee katsomaan, että mitä se masterdata on ja tekemään sinne tarvittaessa muutoksia. Mutta mennään tähän demoon, koska demo on aina paljon mukavampi ja kertoo enemmän. Ja nyt alan jakamaan työpöytääni. Ja siellä toivottavasti näkyy nyt sitten kohta SharePoint-sivu. Oikeastaan tämän SharePoint-näkymän haluan tähän alkuun näyttää sen takia, että silloin kun puhutaan tällaisista valmiista masterdata-hallintaratkaisuista, niin sen voi toki niin kuin hankkia tämmöisenä isona paketoituna kalliina miljoonia maksavana sovelluksena ratkaisuna, joka sitten pakottaa loppukäyttäjät sen sovelluksen käyttöliittymään. Ja tämä on pikkasen ehkä nykyään vanhanaikainen malli, koska tällainen saarekkeinen ajattelu domain-spesifistä sovelluksista omilla käyttöliittymillään ja sillä, että niihin sitten loppukäyttäjät täytyy erikseen kouluttaa, niin se on pikkasen semmoista vanhaa maailmaa. Ja toisaalta jos ajatellaan sitten Microsoftin tuottavuustarinaa, niin me ehdottomasti lähdetään siitä, että Office-työvälineet sillä työpöydällä ja toisaalta SharePoint voi toimia tällaisena sähköisenä alustana ja sähköisenä välineinä erityyppisten asioiden tekemiseen. Ei pelkästään vaan, että jaetaan SharePointissa dokumentteja ja keskustellaan siellä, vaan sinne voidaan integroida sovelluksen käyttöliittymiä ja raportteja, tuloskortteja, sähköisiä lomakkeita, sillä voidaan pyörittää työnkulkuja ja tämän tyyppisiä asioita, jotka itse asiassa ovat hyvin tyypillisiä vaatimuksia, mitä masterdata-järjestelmissä on. Ja jos ajatellaan esimerkiksi SharePointia masterdata-hallintakontekstissa, niin täällä voisi olla sitten esimerkiksi masterdata-hallintaprojektiin liittyvää keskustelua, ihmiset ja ryhmät, jotka osallistuvat tähän masterdata-projektiin,
erilaisia dashboardeja, joista voidaan nähdä esimerkiksi masterdatan laadun kehittyminen. Voidaan integroida erilaisia sähköisiä lomakkeita, joita kautta sitten lomakekirjaston kautta voidaan tehdä tällaisia masterdatan muutospyyntöjä. Ja tietysti erilaiset taskit, joita sitten masterdatan omistajalle voi tänne sähköiselle työpöydälle nostaa, niin mahdollistaa sitten sen, että käyttäjän ei välttämättä tarvitse sen työpäivän aikaansa poistua sieltä SharePointista ja tästä niin kuin selainkäyttöliittymästä. Että me pystyy niin kuin käytännössä suurenkin osan tekemään näitä asioitansa niin kuin SharePoint-käyttöliittymän kanssa. Itse Master Data Services, joka asentuu SQL-serverin mukana ja konfiguroidaan, niin tuo mukanaan se tällaisen tehokäyttäjän käyttöliittymän Master Data Managerin. Ja tämä Master Data Manager on jaettu 5 tällaiseen moduuliin. Siellä on tällainen Explorer, jonka avulla voidaan syöttää ja päivittää masterdataa, tutkia mitä se masterdata on. Siellä on tällainen administrointiosuus, jossa luodaan masterdata-mallit, entiteetit, attribuutit, liiketoimintasäännöt ja niin edelleen. Sitten siellä on tällainen integration management-kohta, jonka avulla me voidaan sitten tuoda uutta dataa masterdata-järjestelmään tällaisten sisäänvientitaulujen eli staging-taulujen kautta ja toisaalta sitten julkaista puhdistettua oikeellista masterdataa, eli sellaista dataa, joka on jo validoitu ja noudattaa liiketoimintasääntöjä, julkaista se niin kutsuttujen SQL-julkaisunäkymien kautta. Tämän lisäksi Master Data Servicesissa on version hallinta, mikä on hyvinkin tärkeä asia, mutta mikä monesti puuttuu masterdata-järjestelmistä ja myöskin ihan tällaisista ERP-järjestelmistä. Säilytetään kyllä historiatietoa, mutta ei välttämättä versiotietoa sinällään. Ja nyt jos ajatellaan vaikka, että me ylläpidetään täällä masterdata-järjestelmässä meidän liiketoiminnan organisaatioita ja tuoterakenteita ja erilaisia muita asioita, niin kun business elää, myöskin ne rakenteet muuttuu ja se itse data muuttuu ja tapa, miten me käsitellään ja niin kuin, mielletään se data muuttuu. Ja tätä kautta, nimenomaan versionhallinnan kautta, voidaan sitten saada lisäarvoa tästä Master Data Servicesin versiohallinnasta. Ja sitten 5. osuutena on sitten käyttäjien ja käyttäjäryhmien käyttöoikeuksien hallinta. Ne operatiiviset järjestelmät, SAP, Dynamics, niin edelleen. Näissä kaikissa on tietysti niin kuin oma käyttäjäautentikointinsa, oma käyttäjä- ja tietoturva-asiat. Ja jos ajatellaan sitten niin kuin masterdataa koko organisaation näkökulmasta, niin me tarvitaan usein tämmöinen keskitetty tietoturvamalli, jossa sitten niin kuin voidaan määritellä hyvinkin tarkkaan esimerkiksi masterdataan vaikkapa attribuuttiryhmien osalta, että kenellä käyttäjillä on oikeus päästä näkemään ja toisaalta muuttamaan näitä masterdata-attribuutteja. Ja tämä keskitetty tietoturvamalli on mahdollista toteuttaa tämän osion kautta. Ja riippuen sitten siitä, että kuinka paljon käyttäjällä on oikeuksia tähän Master Data Services-komponenttiin, ja hänelle sitten näytetään tiettyjä osia tästä käyttöliittymästä. Eli kaikkea ei välttämättä kaikille näytetä. Tämän lisäksi sitten meillä on käytössä käyttöliittymänä Excel, eli kun Excel 2010 asennetaan, niin voidaan ladata meidän lataussivustolta sitten tällainen Masterdata-laajennus, joka on ilmainen. Ja tämä Masterdata Services add-in kytkeytyy tuonne Masterdata-järjestelmään, ja me voidaan sitten käytännössä tämän Excel-käyttöliittymän kautta tehdä tiettyjä asioita. Me voidaan esimerkiksi hakea sitä masterdataa, otetaan sieltä vaikka esimerkkinä customer data ja sieltä asiakasentiteetti ja haetaan se data tähän Excelille. Me voidaan tehdä tässä Excelissä tämänhetkisen masterdatan selailua ja voidaan lisätä uutta dataa ja myöskin muuttaa attribuuttien arvoja. Me palaan tähän välineeseen tuossa kohta vähän tarkemmin, kun edetään tässä demossa. Mitä tämän kautta voi myöskin sitten tehdä on esimerkiksi tehdä tarkistuksia datalle.
näiden liiketoimintasääntöjen mukaisesti ja sitten myöskin matchata uutta dataa jo olemassa olevan datan kanssa hyödyntäen tuolla Data Quality Servicesissä olevia matching-sääntöjä. Ja uusien master data-entiteettien luonti onnistuu myös tämän käyttöliittymän kautta. Eli tämä Excel-käyttöliittymä on suunnattu sen tyyppisille bisneskäyttäjille, jotka ovat jo tottuneet Excelissä säilyttämään niin kuin tällaista ydininformaatiota ja kokevat, että Excel on heille sellainen luonteva käyttöliittymä. Mennään demossa eteenpäin ja mä otan tähän nyt esimerkkinä sitten tällaisen tuotehallinta-skenaarion. Eli mä haluaisin täällä Masterdata-järjestelmässä ylläpitää tietoa mun yrityksen tuotteista, tuotehierarkioista, tuotteen ominaisuuksista ja henkilöistä, jotka liittyvät tähän tuotehallintaan. Mennään tänne System Administration-kohtaan ja otetaan sieltä Manage Models ja luodaan uusi tällainen Masterdata-malli. Ja annetaan sille nimeksi tuotehallinta. Ja tämä Masterdata-malli on ikään kuin tällainen iso konteineri tai iso tietokanta, jonka alle sitten me luodaan kaikki sen teemaan liittyvä Masterdata-entiteetit, eli dimensiot ja attribuutit ja niin edelleen. Ja näitä malleja voi sitten tietysti Masterdata-järjestelmässä olla useampia, mutta yhden tämmöisen mallin alle kannattaa sijoittaa kaikki sellaiset asiat, jotka liittyy siihen projektiin, jolloin niiden käsittely esimerkiksi liiketoimintasäännöstöissä on helpompaa. Me voidaan luoda tämmöinen valmis entiteetti tämän mallin pohjalta, sitä en mene tekemään. Ja samalla sitten kun poistin tuon täpän, niin sieltä poistui myöskin valinta, haluanko luoda eksplisiittisiä hierarkioita samalla nimellä kuin tuo malli. Palaan noihin hierarkioihin hieman myöhemmin. Luodaan se tuotehallintamalli tonne. Ja sitten ensimmäinen asia, mitä mä haluaisin lähteä tekemään sinne, on tehdä entiteettejä. Eli valitaan nyt tämä uusi malli, jota haluan muokata, ja tehdään sinne entiteetti. Ja tämä olisi nyt nimeltään tuote. Ja sitten se, mikä tässä seuraavaksi määritellään, on tällaisen sisäänvienti, eli staging-taulun nimi. Master Data Services niin kun luo jokaista entiteettiä varten SQL-serveriin tällaiset sisäänvientitaulut. Ja käytännössä sitten näiden taulujen kautta integraatio ETL-välineillä voidaan tuoda sitä uutta dataa operatiivisista järjestelmistä tähän Master Data-palveluun tarkistettavaksi ja edelleen jaeltavaksi. Tehdään tuohon vaikka taulun nimi demo tuote. Ja jokaisen entiteettiin liittyy aina nimi, koodi, pari. Ja nimet ja koodit on pakollisia aina jokaisessa entiteetissä. Me voidaan tämä koodi luoda automaattisesti. Mä teen nyt kuitenkin niin, että en käytä automaattisia koodeja. Ja sitten myöskään näitä eksplisiittisiä hierarkioita en halua nyt tässä yhteydessä ottaa käyttöön. Eksplisiittisellä hierarkialla käytännössä tarkoittaa sitä, että kun meillä on joku entiteetti, vaikkapa henkilö, niin tämän entiteetin jäsenet, eli ne yksittäiset henkilöt, sijoitetaan sitten tällaiseen yksiselitteiseen hierarkiaan. Eli henkilöhierarkia käytännössä on hyvä esimerkki siitä. Collectionit eli kokoelmat on sitten tapa julkaista hierarkian osia ja yksittäisiä jäseniä entiteetistä eri käyttökohteita varten. Ja myöskin hierarkioista voidaan rakentaa hierarkioita ja kokoelmia niin, että ne voi olla itse asiassa hyvinkin monipuolisia. Tämä collection eli kokoelmakäsite käytännössä mahdollistaa esimerkiksi erilaisten taksonomioiden toteuttamisen Master Data Services -komponentissa. Eli tehtiin sinne tuote. Sitten lisätään seuraavaksi entiteetiksi tuotealiryhmä. Ja annetaan staging-taulun nimeksi demoalalta tuotealiryhmä. En sielläkään ota näitä hierarkioita käyttöön vielä tässä vaiheessa. Ja sitten
luon tänne vielä tuotepääryhmän. Ja tässä nyt on ideana se, että mä haluan tässä masterdata-järjestelmässä hallita kaikkia näitä asioita. On jotkut henkilöt, jotka päättää tuotepääryhmistä ja on henkilöt, jotka päättää tuotealiryhmistä ja jaottelusta ja niin edelleen. Niillä on omat attribuuttinsa, joten se on luontevaa, että ne on täällä omina entiteetteinään. Se, mitä me voimme tehdä tänne myöskin, on sitten vaikkapa henkilöentiteetti. Ja nyt käytännössä sitten se, mitä itse asiassa tuossa voitaisiin tehdä, on luoda ne eksplisiittiset hierarkiat tuonne, eli henkilöhierarkia. Ja laittaa se sinne. Ja sitten mulla voisi olla myöskin esimerkiksi entiteettinä maakoodit. Eli haluan ylläpitää täällä myöskin koodistoja. Masterdata-hallintajärjestelmissä ja hyvin usein niin kun keskitytään johonkin tiettyyn tällaiseen teemaan, eli se on joko asiakasmasterin hallintaa tai tuotemasterin hallintaa. Master Data Services on kehitetty niin, että tämä ei ole domain-spesifinen ratkaisu, vaan tänne voidaan sitten tuoda hyvinkin monentyyppistä masterdataa ja hallita ja mallintaa sitä sinne. Eli luodaan sinne maakoodit, staging-taulu. Ja tässäpä se sitten onkin. Meillä on 5 täällä tällaista entiteettiä. Nyt voitaisiin vaikka tehdä sillä tavalla, että mennään tänne Exceliin ja populoidaan vähän dataa. Eli kytkeydytään tuonne masterdata-järjestelmään. Ja niin kuin nyt näkyy, niin tämä tuotehallintamalli on mulla täällä olemassa. Ja mulla on täällä myöskin maakoodit. Ja otetaan tästä nyt esimerkkinä sitten, miten tänne voitaisiin tuoda uutta masterdataa. Eli laitetaan nyt vaikkapa Finland, Fi, Sweden, SE ja sitten vaikkapa Norway ja No. Ja julkaistaan tää tuonne masterdata-järjestelmään. Eli tällä tavalla mä vien tänne masterdata-järjestelmään nyt nämä maakoodit. Mä voin antaa tänne tällaisen annotaation, eli kommenttikentän. Ja julkaisen sen sitten tuonne järjestelmään. Ja nyt tietysti sitten täällä masterdata-järjestelmän tehokäyttäjän käyttöliittymässä, jos katsotaan vaikkapa Explorerin kautta. Eli meillä on täällä entiteetti maakoodit, niin me nähdään nyt, että täällä löytyy nämä 3 maakoodia ja kaikki on siellä niin kuin ok. Selvä. Tämä on siis se tapa, millä tavalla voidaan niin kuin viedä sitten masterdata-järjestelmään suoraan dataa, eli tuo Excel. Toinen vaihtoehto on tietysti se, että tämän Explorerin kautta lisätään uusia jäseniä. Eli jos mä haluan lisätä tuonne nyt uuden maakoodin, niin mä voin sen tehdä vielä tästä. Annetaan koodiksi vaikkapa DK ja Denmark ja OK. Jaha, taisi mennä väärin päin. Eli name oli Denmark ja koodi oli DK. Ja nyt tietysti, jos meillä olisi jo tähän maakoodistoon liittyviä liiketoimintasääntöjä, niin tämä validointi, joka täällä tehdään aina taustalla, niin olisi antanut sitten virheilmoituksia. Eli esimerkiksi jos mä olisin antanut vaikka 3 merkkiä pitkän koodin tuohon tai jotain muuta vastaavaa, niin se olisi valittanut sitten siitä, jos mulla olisi ollut sellainen liiketoimintasääntö, joka liittyy koodiin. No mennään eteenpäin tähän mallintamiseen, ja jos otetaan nyt tämä tuotehallinta ja otetaan vaikka tuotekäsittelyyn, niin mietitään tuotteen attribuutteja, niin me voidaan sitten tänne
lisätä attribuutit. Ja yksi attribuutti, jonka mä haluan tuonne tehdä, on tuotekuva. Attribuuttityypit, mitä Master Data Services tukee, ovat vapaamuotoinen attribuutti, freeform, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että se datatyyppi on joko vapaamuotoista tekstiä, se on numerista tietoa, päivämääräkenttä tai linkki. Se voi olla domain-pohjainen attribuutti, jolloin se attribuutti ottaa arvonsa, sallitut arvot jostain toisesta entiteetistä. Ja sitten file-attribuutti, jolloin me viedään sinne masterdata-järjestelmään itse asiassa tiedosto. Ja tässä tapauksessa, kun puhutaan kuvasta, niin mä otan tuolta tämän kuvatiedosto tarkistuksen. Me voidaan sitten myöskin tämän jälkeen sitten luoda sinne muutama muu entiteetti, attribuutti. Laitetaan sinne vaikkapa tuommoinen domain-pohjainen attribuutti nimeltä tuotealiryhmä. Ja koska mulla on jo entiteetti, jossa mä ylläpidän sallittuja tuotealiryhmien nimiä, niin mä otan täältä nyt sitten domain-pohjaisen attribuutin entiteettilistasta tuotealiryhmää. Ja sitten lisätään tänne vaikka tuotepäällikkö. Myöskin domain-pohjainen attribuutti, ja se hakee taas arvonsa tuolta henkilölistalta. Ja tehdään sitten vaikka tuotteelle vielä pari vapaamuotoista attribuuttia, vaikkapa valmistusmaa. Tai tehdään tuosta domain-pohjainen, koska meillä tämä maakoodit oli täällä käytettävissä. Ja sitten vielä vaikkapa paino, olisi datatyyppiä number, desimaalit nollan tarkkuudella ja sitten vaikkapa otetaan vielä joku attribuutti tonne, vaikkapa tilavuus. Näin. Ja nyt mulla on täällä erilaisia attribuutteja. Ja se, mitä voisi seuraavaksi tehdä, on se, että tallennetaan tämä ensin tämä tieto ja sitten hallitaan attribuuttiryhmiä. Eli nyt sitten attribuuttiryhmiä voidaan käyttää sitten hyvin monin tavoin, mutta yksi idea tässä attribuuttiryhmissä on se, että me saadaan samaan teemaan liittyvät attribuutit yhteen ja voidaan sitten myöskin määritellä attribuuttiryhmälle omat käyttäjäryhmät ja käyttäjät, jotka pääsee sitten lukemaan ja päivittämään näitä tietoja. Eli otetaan sieltä tuotehallintatuote ja näköjään tällä hetkellä tuosta ei saatu. Tehdään ryhmän nimi ja valmistajatiedot niminen ryhmä. Ja lisätään sinne attribuuttina valmistusmaa. Ja sitten sen jälkeen lisätään sinne vielä tuotehallinta-attribuutit. Ja tuotehallintanäkökulmasta siellä olisi sitten esimerkiksi tämä tuotekuva, tuotealiryhmä, tuotepäällikkö ja valmistusmaa, jotka menisi tähän attribuuttiryhmään. Ja tehdään sitten vielä yksi attribuuttiryhmä, ja ne on
ominaisuudet, tuoteominaisuudet. Ja attribuutteina otetaan sinne sitten paino ja tilavuus. Näin. Nyt sitten mulla on tuote siellä. Seuraavaksi voisi mennä tuonne tuote aliryhmään käsiksi, tehdä sinne vaikkapa attribuutin. Tuotealiryhmä kuuluu johonkin tuotepääryhmään tässä mun demossa, eli tämä on tämmöinen hyvin yksioikoinen hierarkia, eli tehdään sinne tällainen attribuutti kuin tuotepääryhmä domain-pohjaisena attribuuttina, ja se ottaa sitten arvonsa tuolta tuotepääryhmä listalta. Näin. Ja tietysti täällä voisi olla sitten taas omia attribuuttejansa ja niin edelleen. Voitaisiin tässä sitten yhteydessä viedä tuonne masterdata-järjestelmään vähän dataakin. Voitaisiin tehdä tuonne tuotepääryhmiin jotain dataa. Eli tuotepääryhmiä mulla olisi nyt sitten vaikkapa vaatteet. VA01 on se koodi, mitä mä nyt tässä haluan käyttää. Ja sitten viedään sinne tarvikkeet ja L1. Sitten mulla on tuotealiryhmä. Tuotealiryhmiä mulla olisi sitten esimerkiksi paidat. Ja koska mulla oli siellä nyt tämä domain-pohjainen attribuutti, niin mä voin täältä valita suoraan attribuutin arvon, eli otetaan tuo vaatteet tonne. Ja sitten lisätään sinne vielä housut. Tuotepääryhmään vaatteet. Sitten lisätään vaikkapa leivät. Ryhmään elintarvikkeet. Ja sitten juomat. Ja OK. Ja tämän saman mä olisin tietysti voinut tehdä Excelin kautta. Jos mulla esimerkiksi olisi ollut jo valmis lista kaikista ryhmän tai tämän entiteetin jäsenistä, niin mä olisin voinut sen sitten viedä sieltä Excelin kautta tänne nopeasti massalatauksena. No sitten katsotaan vielä pari juttua, eli lisätään vaikka muutama tuote. Laitetaan tuote, jonka nimi on farkkuhousut. Ja siellä meillä on sitten valmistusmaa. Ja käytännössä, nyt kun me ollaan näitä tietoja tänne laittamassa, niin voidaan valita, että ne on suomalaiset farkkuhousut. Ja täällä nyt näkyy sitten nämä muut attribuuttiryhmät, eli tuotehallinta-attribuutit, tuotealiryhmä, laitetaan, että ne on housuja, tuotepäällikköjä mulla ei, tai henkilöjäseniä mulla ei vielä tuolla ole, mutta esimerkiksi jos mulla nyt olisi joku kuva, niin mä voisin sen tänne sitten tuoda tämän käyttöliittymän kautta. Otetaan tiedot tonne. Ja lisätään sitten vaikka tuon toisen kautta lisää tuotteita, eli kytkeydytään tuonne masterdata-järjestelmään, otetaan sieltä tuotehallinta ja farkkuhousut näkyy täällä, laitetaan kauluspaita. Ja koska meillä oli nyt täällä tämä attribuutti domain-pohjaisena, niin mä voin valita sen suoraan täältä.
aidat tuotealiryhmään, valmistusmaa, suositaan suomalaista, sitten meillä olisi painoa ja tilavuutta. Ja nythän esimerkiksi sitten riippuen, että mistä tuotteesta ja tuoteryhmästä on kysymys, niin jotkut näistä attribuuteista, mitä minulla olisi täällä käytössä, ei ole relevantteja. Ja tässä tullaan taas jälleen kerran liiketoimintasääntöihin, eli riippuen sitten siitä, että mihinkä tuoteryhmään tämä kyseinen tuote kuuluu, niin me voidaan sitten erilaisia tarkistussääntöjä liiketoimintasäännöin määritellä. Eli esimerkiksi tilavuus tuskin vaatteille on kauhean oleellinen arvo, mutta sen sijaan esimerkiksi tuotteen koko on varmastikin hyvinkin tärkeä. Ja sitten se, että se tuotekoko syötetään sinne oikealla tavalla. Lisätään sitten vielä vaikkapa kevyt maito tuotealiryhmään, juomat, olisiko se nyt vaikka ruotsalaista maitoa, ja sitten otetaan vielä, mitäs ryhmiä meillä täällä nyt olikaan, laitetaan vaikka kokis. Juomia. Olkoon nyt valmistusmaa suomalainen ja sitten reikäleipä. Suomalaista. Ja sen jälkeen julkaistaan tämä tieto tänne. Ja nyt mä voin jokaiselle tuotteelle tietysti laittaa tänne oman annotaation tai sitten käyttää yhteistä annotaatiota näille. Tuotiin uusia tuotteita. Vai Marko. Minkä jälkeen meillä sitten nämä kyseiset uudet tuotteet löytyy nyt Masterata-järjestelmästä. Normaalistihan sitten tietysti niin kun se prosessia menisi sillä tavalla, että meillä on tuotu jostain jo järjestelmästä uusia tuotteita, ja me sitten tarkistetaan, että löytyykö se jo Masterdata-järjestelmästä. Ja tämä liittyy sitten siihen integraatioprosessiin, eli me tuodaan dataa tänne Master Data Servicesiin SQL-serverin tällaisilla sisäänvientitauluilla. Ja katsotaan sitä varten tätä SQL Server Management Studiota ihan lyhyesti. Eli SQL Server Management Studio on SQL Serverin mukana tuleva hallintaväline, jonka avulla voidaan sitten tehdä tietokannan ja muidenkin näiden SQL Server-komponenttien hallintatoimenpiteitä. Ja silloin kun tämä SQL Server Master Data Services konfiguroidaan käyttämään tietokantaa, niin tänne tulee tällainen Master Data-kanta, jossa on sitten tämä itse Master Data-sovelluksen käyttämät tietokantataulut ja sitten myöskin nämä sisäänvientitaulut. Ja nyt kun me puhuttiin näistä sisäänvientitauluista, mitä me tuossa äsken luotiin, niin ne on nyt täällä. Eli esimerkiksi kun tuodaan tuotteita sisään, niin ne tuodaan tämän taulun kautta ja sitten Masterdata-järjestelmä tekee tarkistuksia näille uusille tuotteille, evaluoi attribuutit ja katsoo, onko se jo olemassa ja niin edelleen. Selvä. No sitten yksi asia, minkä ajattelin tässä demota, on myöskin hierarkiat. Master Data Services tukee monipuolisesti erilaisia hierarkioita. Nämä eksplisiittiset hierarkiat, jotka rakennetaan siis niin kuin entiteetin jäsenistä, on yksi tapa. Johdettu hierarkia on myöskin aika suosittu, ja johdettu hierarkia rakennetaan niin kuin olemassa olevista entiteeteistä. Ja nyt kun me tehdään tänne uusi johdettu hierarkia, niin annetaan sille nyt nimeksi tuotehierarkia. Ja tämän jälkeen meillä näkyy ne entiteetit ja olemassa olevat hierarkiat, joista mä voisin sitten lähteä rakentamaan tämän kyseisen hierarkian. Ja koska nyt oli tuotehierarkiasta kysymys, niin mä otan ne kaksi sinne tuon tuotteen alimmalle tasolle. Eli se tapahtuu ihan tässä selaimella drag and drop. Sen jälkeen meillä oli tuotealiryhmä ja tuotepääryhmä. Ja tämä osasi automaattisesti rakentaa tämän hierarkian sen takia, että me oltiin käytetty näitä domain-pohjaisia attribuutteja täällä hyväksi. Ja sitten tarvittaessa hierarkiatasoja voidaan piilottaa käyttöliittymältä, jos halutaan. Tuo visible-parametri tarkoittaa sitä. Eli nyt meillä on siellä sitten yksi hierarkia.
liiketoimintasäännöt, mitä sitten tänne Master Data Servicesiin tehdään, niin tehdään myöskin tämän käyttöliittymän kautta. Ja business-säännöt tyypillisesti evaluoi attribuuttien arvoja. Ja näitä business-sääntöjä voi olla useitakin. Mä en lähde tekemään nyt tässä itse uutta business-sääntöä, mutta katsotaan esimerkiksi täällä demodatassa customer mallissa olevan esimerkiksi asiakasentiteettiin liittyviä liiketoimintasääntöjä. Eli täällä on esimerkiksi tällainen ykkössääntö, vaaditut kentät, ja sitten täällä on tämmöinen sääntö kuin henkilöön liittyvät maksuehdot ja sitten organisaatioon liittyvät maksuehdot. Jos nyt katsotaan sitten ensimmäistä näistä säännöistä, niin täällä me nähdään sitten, mitä täällä business-sääntö-editorissa kyseiseen sääntöön on määritelty. Eli täällä evaluoidaan käytännössä attribuutti ja sitten kerrotaan, että mitä siihen attribuuttiin liittyy. Ja tämä tyypillisesti tehdään sillä tavalla, että täällä on tämmöinen if-osa, jossa me määritellään joku tällainen esimerkiksi arvonvertailuasia, tutkitaan attribuutin arvoa, ja jos se toteutuu, niin sitten siitä seuraa joku action, eli joku toimenpide. Ja näitä actioneita on esimerkiksi, että muutetaan arvo default-arvoksi, oletusarvoksi, muutetaan arvoa joksikin muuksi, haetaan esimerkiksi se arvo jostain toisesta attribuutista tai liitetään attribuutin arvoksi kahdesta muusta attribuutista arvot. Ja tällaisia validointisääntöjä siellä sitten on. Ja yksi sellainen action, eli toimenpide, minkä sitten liiketoimintasääntö voi käynnistää, on myöskin työnkulku. Ja tässä tullaan nyt sitten SharePointiin. Eli jos meillä tulee tietyn tyyppisiä tuotteita tai asiakkaita ja niissä on attribuutit poskellaan ja liiketoimintasäännöillä ei saada korjattua sitä dataa tai se on ei-validia dataa, niin me voidaan sitten käynnistää SharePointiin työnkulku, jolloin käyttäjä voi sitten, liiketoimintakäyttäjä, sen masterdatan omistaja voi sitten käydä SharePointissa katsomassa, että mikä tämä asia oikein oli. Ja esimerkiksi sähköisellä Infopath-lomakkeella siellä SharePointiin upotettuna sitten käydä lomakkeen kautta päivittämässä tämän tiedon ja korjaamassa tiedon. Tai sitten menee vaikkapa Excelillä kiinni ja hakee sieltä sen kyseisen entiteetin jäsenen ja sen virheellisen attribuutin arvo ja korjaa sen sitten manuaalisesti siellä. Eli liiketoimintasäännöt on hyvin keskeisessä roolissa ja tämä on se tapa, millä tavalla sitten korjataan sitä masterdataa nimenomaan sillä tavalla, että se täyttää ne masterdata-hallinnan governance-mallin niin kuin vaatimukset liiketoiminnan kannalta. Eli tämä on masterdatan puhdistamista siltä osin, että varmistetaan, että attribuutit, ne jotka pitää siellä olla, niin ne on oikein täytetty ja niissä on oikeat validit arvot. Tässä kohtaa kannattaa muistaa, että se Data Quality Services, joka tekee myöskin tiedon puhdistamista ja tekee tällaisia korjauksia itse dataan, niin se kohdistuu vielä tällaiseen niin kuin raakadataan, jota tulee lähdejärjestelmistä ja jota pitää deduplikoida ja puhdistaa ennen kuin se data viedään varsinaisesti masterdata-järjestelmään jatkotarkistettavaksi liiketoimintasäännöin. Eli DQS, eli Data Quality Services, tekee hieman eri asioita kuin masterdata-järjestelmän tämä liiketoimintasääntömoottori. Ja DQS on optimoitu nimenomaan tällaisiin massapuhdistuksiin, kun taas Data Quality Services, Masterdata Services katsoo niin kuin asioita enemmän liiketoimintavinkkelistä ja niin kuin aina entiteetin jäsen kerrallaan sitten evaluoi aina sen keissin ja sen mukaisesti sitten tekee korjauksia niihin Masterdata-attribuutteihin. Katsotaan sitten vielä tässä demossa yksi juttu, ja se on tuo Integration Management. Eli nyt kun me ollaan tehty tuonne Masterdata-malli, meillä on siellä dataa, hierarkioita, attribuutteja, attribuuttiryhmiä, ja se on täyttänyt nämä liiketoimintasääntöjen vaatimukset, eli se on niin kutsutusti oikeellista dataa,
johon voi luottaa, niin sen jälkeen sitä dataa voidaan masterdatajärjestelmästä julkaista eteenpäin erilaisille järjestelmille. Ja riippuen sitten siitä governance-mallista, se data voidaan viedä takaisin niihin operatiivisiin järjestelmiin, tai se voidaan viedä vaikka tietovarastoon täältä tai johonkin raportointikantaan tai niin edelleen. Integration Managementin kautta voidaan tehdä tällaisia julkaisunäkymiä, eli täällä on tällainen kuin Create Views. Ja nämä julkaisunäkymät on tällaisia ihan SQL-serverin näkymiä, jotka tämä MDS luo automaattisesti, kun me halutaan. Ja tehdään tänne nyt uusi tällainen julkaisunäkymä, demo, tuotteet. Ja valitaan tämä masterdata-malli, eli se oli tuotehallinta, versio oli 1, entiteetti, jota haluan käyttää, on tuote, ja sitten formaatti on, että otetaan nuo jäsenet sieltä mukaan. Eli tämän perusteella nyt sitten saadaan näkymä, jonka kautta voidaan aina lukea se oikeellinen, jo validoitu tuotetieto eteenpäin. Eli kun mä tallennan tämän näkymän, niin käytännössä se, mitä tänne SQL-serverin puolelle tulee, otetaan tämän Management Studion kautta, niin tänne tulee näkymä. Ja tässä se meillä nyt on. Ja jos katsotaan sitten, että mitä sieltä näkymästä saa ulos, niin täällä meillä näkyy nyt sitten se data, joka tällä hetkellä masterdata-järjestelmässä on. Ja tämän näkymän kautta löytyy hyvin paljon muutakin metatietoa asioista, eli täältä löytyy, koska tieto on ensimmäisen kerran sinne viety, kuka sen on vienyt, koska sitä on muutettu ja validointistatus, eli onko tämä validi data vai ei. Eli tällä tavalla sitten nämä integraatiot saadaan tehtyä järjestelmistä MDS:ään ja sitten MDS:stä ulospäin. Katsotaan tuosta vielä lyhyesti näitä käyttäjäryhmäoikeuksia. Eli täällä voidaan hallita niitä. Ja tässä nyt on omat käyttäjäoikeuteni. Täällä kerrotaan, että mä kuulun nyt, niin toiminnallisesti saan käyttää kaikkia näitä Management Manager tai Masterdata Managerin käyttöliittymän toimintoja. Mulla on käyttöoikeus kaikkiin malleihin ja myöskin kaikkiin hierarkiajäseniin. Ja käytännössä täällä voidaan sitten määritellä hyvinkin tarkkaan, että mitä entiteettejä käyttäjä pääsee sitten käsittelemään. Eli jopa sitten ihan pystyy jopa estämään käyttäjän pääsyn johonkin tiettyyn entiteettiin tai attribuuttiin tai niin edelleen. Hyvin monipuolinen tietoturva. Ja käytännössähän tämä hyödyntää Windows-autentikointia ja Active Directoryssa olevia käyttäjäryhmiä ja käyttäjätietoja, joten voidaan sitten suoraan esimerkiksi Active Directoryn grupeilla huolehtia sitten, että vain oikeassa roolissa olevat henkilöt ja oikeasta liiketoimintayksiköstä tulevat henkilöt pääsevät sitten siihen omaan datansa käsiksi. Selvä. Sitten oikeastaan tähän lopuksi, kun demokin on tässä jo kestänyt suhteellisen kauan, niin kiitän kuulijoita, että olette jaksaneet kuunnella ja katsella tämän demon. Jos haluatte Microsoftin Masterdata-järjestelmästä ja Masterdata-platformista, eli SQL-serverin, ja myöskin sitten niin kuin näistä SharePointin kyvykkyyksistä kuulla enemmän, niin olkaa yhteyksissä ja lukekaa tuota blogiani, jonne aina silloin tällöin sitten kirjoittelen erityyppisistä aiheista artikkeleita, jotka toivottavasti on sitten mielenkiintoisia teidän kannalta. Kiitoksia.